lisää. Ensinnäkin aplodit Johannalle. Kiitos. Kiitos. Tästä kun tehdään läpystä vaihto, niin mennään tuohon ensimmäiseen teemaan. Eli voiko aidosti kestävää teknologista tulevaisuutta suunnitella? Eli hypätään heti tähän Johannan esittelemiin aiheisiin tälle laajalla skaalalla. Sen aiheen tulee meille alustamaan BIOS-tutkimusyksikön tutkija Paavo Järvensivu. Ja hänen alustuksen jälkeen hänen kanssa tulee keskustelemaan tänä vuonna teknologiateollisuuden hallituksessa puheenjohtajana aloittanut Ville Voipio. Ja sitten lavalle heidän kanssa tulee vielä Jyväskylän yliopiston ympäristöjohtamisen tutkijatohtori Irene Kuhmonen. Ja voitaisiko taputtaa kaikki heidät lavalle samalla kertaa? Kiitos. Käykää te sinne istumaan. Mä seisoskelen vielä oman alustukseni ajan. Kiitos Roosa, kiitos Johanna, oli erinomainen alustus tälle. Ja lähdetään purkaan me sitten tätä suunnittelun suunnasta ja katsotaan mihin päästään tässä noin 40 minuutissa. Teknologian tulevaisuudesta ja kestävyydestä on yhteiskunnassa puhuttu paljon, mutta kuitenkin vaadittavien tai haluttujen muutosten suunnittelu on jäänyt pimentoon. Eli me ei oikeastaan olla millään vakavalla tavalla kokoonnuttu yhteen tai edes pantu muutamia parhaita aivoja yhteen pohtimaan, että mitä muutoksia me oikeastaan tavoitellaan. Tästä huolimatta suunnittelu vaikuttaisi olevan Suomen, Euroopan ja muun maailman tulevaisuuden ytimessä. Ja tässä kohtaa mä nostan esiin Mario Draghin kilpailukykyraportin, joka hän julkaisi syyskuussa 2024. Draghi on siis EKP:n entinen johtaja, hyvin vaikutusvaltainen puheenvuoro oli Euroopassa. Voisi sanoa, että viime vuosien vaikutusvaltaisin aloite, ikään kuin kaikki keskustelee siitä Brysselissä ja sen ulkopuolella. Hän kävi juttelemassa Helsingissä Nalle Wahlroosin kanssa ja siinä yhteydessä hän tiivisti, että Eurooppa tarvitsee teollisuuspolitiikkaa ja teollisuuspolitiikka tarvitsee suunnittelua. No, hän listaa tässä, että on monia tavoitteita, jotka on saavutettava samoilla toimilla samaan aikaan. Näitä hän korosti erityisesti Euroopan kilpailukykyä, teollisuuden dekarbonisaatiota ja sitten puolustusta Euroopassa. Hän tarjoili siinä aika kattavan tällaisen sektorikohtaisen tarkastelun, että hän katsoi energiasektoria eri alueilla, oli tuulivoimalaa, sitten liikennettä ja kaikkea muuta, oli raideliikennettä, terästuotantoa, tankkeja ja niin edelleen. Eli hyvin materiaalinen kuvaus, alueellinen paikantunut kuvaus siitä, että mikä tilanne on nyt ja mitä ehkä tarvitaan tulevaisuudessa. Ja kestävyyssiirtymän kannalta tämä on erittäin mielenkiintoinen juttu. Hän kuvasi tässä teollisuuspolitiikkaa, joka on oikeastaan ensimmäinen pitkään aikaan tällainen vaikutusvaltainen poliittinen kehys, joka mahdollistaa sen, mitä kestävyystiede tavoittelee. Eli tarkastellaan sisällöllisesti sektori sektorilta, alue alueelta, mitä pitää tapahtua ja missä ajassa tai missä järjestyksessä. Ja joistakin toiminnoista pitää luopua, toisia pitää saada lisää ja kaikilla tällä on tiukka aikataulu. Tämä on siis teollisuuspolitiikan ja kestävyyssiirtymän ikään kuin jaettu yhteinen agenda, perusasetelma. No peruutetaan vähän. Eli yhteiskuntien kestävyyssiirtymä koostuu siis kahdesta asiasta, alasajosta ja ylösajosta. Fossiilisten polttoaineiden laajamittainen käyttö ja muiden ylikulutus on ajettava alas. No sitten ylös on ajettava tuotanto- ja kulutusjärjestelmät, jotka pystyy tuottamaan hyvälle elämälle välttämättömiä asioita fossiilitalouden jälkeen. Ja näissä molemmissa on onnistuttava. No ylösajo, siinä on kysymys harppauksen omaisista muutoksista, jotka vaatii jaettua ymmärrystä ja suunnitelmallisuutta. Meillä tulisi olla käsitys, että mitkä kehityspolut on realistisia ja mahdollisesti myös houkuttelevia, kun otetaan huomioon muutkin tavoitteet kuin ekologinen kestävyys esimerkiksi. No mihin ja tässä yhteydessä mihin teknologioihin kannattaa investoida, kun kaikkeen ei ole materiaalisia resursseja.
Ja jos kunnollista tilannekuvaa ei ole, niin tuskin pääsemme eteenpäin. Suomessa vaikka vetytalous on hyvä esimerkki, se on hyvä esimerkki kyllä myös vaikka näistä Johannan mainitsemista hypesykleistä. Kaikki viittaa siihen, mutta aika harvalla on loppupeleissä käsitystä, että mitä se oikeastaan tarkoittaa tai mitkä se edellytykset Suomessa olisi. Ja nimenomaan tämä jaettu ymmärrys tästä on erittäin heikko. No, jos meiltä sitten puuttuu luottamus siihen, että yhdessä ymmärrämme, mistä tässä ylösajossa on kysymys, ja että myös luotettaisiin siihen, että me osataan se toteuttaa, niin tuskin me ryhdytään myöskään hallittuun alasajoon. Koska siitä me voidaan kysyä, että mitä meille jää jäljellä. Me ei ehkä tietoisesti ainakaan ajeta itseämme sellaiseen tilanteeseen. Ja kuten täällä nyt tiedetään varsin hyvin, niin kestävyyssiirtymä ei ole kestävyyssiirtymä, jos tulee vain uutta vanhan päälle. No mitä se alasajo sitten on? Maailmalla on helppo puhua fossiilitalouden tai sektorin alasajosta, mutta sit, jos Suomessa ajatellaan, niin esimerkiksi turpeen energiakäytön alasajo on hyvin selkeä esimerkki. No sitten me voidaan ajatella alasajoa myös kansallisen priorisoinnin kautta. Priorisointiin myös Johanna viittasi. Aika moni tuntuu olevan esimerkiksi valmis toteamaan, että me ei ehkä haluta rakentaa tuulivoimaa Suomeen bitcoin-louhintaa varten. Mutta jos näin ajatellaan, niin miten me oikeastaan vakavasti voidaan tehdä tällaista priorisointia muuten kuin jonkun yleisen sentimentin tai fiilisten tai poliittisten voimasuhteiden perusteella? Mihin johonkin parempaan ja vakuuttavampaan, demokraattisesti legitiimimpään tämä voisi perustua? No, minusta tämä kaikki petaa paikkaa siirtymäsuunnittelulle, joka nojaa tieteeseen ja muuhun parhaaseen mahdolliseen tietoon. Ja kun sitä mietitään, että mitä se nyt sitten voisi olla, niin varmaan jotain voidaan oppia historiallisista käytännöistä ja instituutioista. Sotien jälkeen oli Euroopassa ja muuallakin paljon käytössä tällainen indikatiivinen suunnittelu esimerkiksi, mutta ei sieltä mitään voida nostaa tähän aikaan suoraan. Meidän on joka tapauksessa luotava uudet toimintatavat tässä ja nyt, ja niistä me toivon mukaan voidaan keskustella Irene ja Villen kanssa ja teidän kaikkien kanssa. Suomessa on siis kehitettävä se, mikä toimii täällä, ja sitten tietysti EU-tasolla aika eri kuvio, eri tasot. Sielläkin on mietittävä, miten se toimii siellä. No loppuu vielä vähän ydinviestin toistoa, eli mä väittäisin, että teknologista tulevaisuutta muokkaavat teollisuuspolitiikka ja sen suunnittelu, jos me ymmärretään nämä laajasti, on areena, jolla monet kaikista tärkeimmistä, myöskin kestävyyskysymyksistä ratkaistaan. Ja tästä kokonaisuudesta mä haluaisin nyt keskustella teidän, Irene Kuhmonen, Ville Voipio kanssa, ja sitten otetaan yleisökin mukaan keskusteluun aivan tuossa tuokiossa. Näin mä siirryn haastattelumoodiin. Mun ensimmäinen kysymys ei ole oikeastaan edes mikään oikea kysymys. Mä haluaisin nimittäin vaan reaktioita tähän alustukseen. Ehkä te voitte pikkusen poimia jotain, jos teille jää Johannankin alustuksesta jotain erityistä, mitä haluatte sanoa. Mutta koska meillä ei ole mitenkään loputtomasti aikaa, niin sanokaa vaan parhaat ajatuksenne tässä kohtaa. Ja tärkeimmät näkemykset ei jää ainakaan sanomatta. Ja sitten tarkennetaan näitä jatkossa. Haluuko jompikumpi erityisesti aloittaa tai olla aloittamatta? Tässä ilmeisesti tämä kuuluu jo. Parhaat ajatukset mä toivottavasti ajattelen vielä myöhemmin, mutta jos toiseksi parhaista otetaan, niin näistä alustuksista yksi asia, jonka mä haluaisin tehdä aika selväksi, on se, että meidän pitäisi olla aika tarkkoja, kun me puhutaan talouskasvusta ja me puhutaan siitä, että minkälaista kasvua me tehdään. Eli decouplinghan on tässä se päivän sana, miten me irrotetaan se meidän talouskasvu siitä, että me tuhotaan ympäristöämme. Ja mun mielestä se on niin kuin koko ajan tässä myös, kun ajatellaan teollisuus- ja ilmastopoliittisia ja ympäristöpoliittisia päätöksiä, niin se on asia, joka pitää aika tarkasti mielessä.
koska mä itse asiassa olen Johannan alustuksen kanssa monessa kohtaa samaa mieltä just tästä, että lisää samaa, niin se ei kuulosta oikein hyvältä ajatukselta. Joo, aika haastava tehtävä, että tässä on herännyt niin monenlaisia ajatuksia, mutta ehkä mä tartun siihen, mitä sä, Paavo, tässä puhuit tässä suunnittelusta ja ylösajosta ja alasajosta, niin kyllä mä niin kuin jotenkin ajattelen sitä, että periaatteessa, jos me kysytään vaikka päättäjiltä tai vaikka kaikilta tässä huoneessa, että minkälaista tulevaisuutta me halutaan, niin me halutaan kestävää tulevaisuutta, että meillä on semmoinen todennäköisesti aika liikuttava yksimielisyys siitä, ja vaikka itse pyörin ruokajärjestelmäkontekstissa, niin siellä tavoitellaan kestävää ja kannattavaa ruokajärjestelmää. Mutta sitten kun me ruvetaan puhumaan siitä, että mitä se kestävyys tarkoittaa, miten se materialisoituu, mitä tavallaan, no tämä ehkä on nyt sitten sitä Johannan tonttia, että kenen ehdoilla sitä tehdään, kenelle se on kestävää, kuka siellä voittaa, kuka siellä häviää ja minkälaisia reunaoletuksia näihin meidän kestäviin tulevaisuuskuviin liittyy, niin ne on ihan hirveän tärkeitä asioita ja niistä me ei tarpeeksi todellakaan puhuta, mutta hyvä, että meillä on nyt tämä keskustelu alussa. Joo, kiitos. No se oli vähän epäreilu aloitus minulta teille kysymyksenä, mutta no jaatteko te mun kanssa tämän tilannekuvan, että nyt ei ole kauhean hyvää käsitystä, että mitkä ne konkreettiset muutokset pitäisi olla, jos me puhutaan seuraavasta 15–30 vuodesta. Ehkä se 15 on hyvä, se on aika konkreettinen, kun jos me ajatellaan sitten käytännön juttuja, niin jos me halutaan saada sähköverkkoa eteenpäin, tai vaikka ydinvoimaa tai isoja teollisuuslaitoksia tai tällaista, tai jos me halutaan voimakkaasti panostaa julkiseen liikenteeseen, niin meillä pitäisi nyt olla tosi hyvä käsitys, jotta 15 vuoden päästä olisi saatu niissä paljon aikaan. Niin jaatteko te tämän niin kuin mun käsitykseni, että tämmöistä hyvää tilannekuvaa, jaettua ymmärrystä ei näistä ole? Vai oletteko eri mieltä? Tuossa oli oliko tässä joku ehdotus tässä kysymyksessä? No, mutta kyllä siis ehdottomasti jaan tämän käsityksen. Mun mielestä meillä on iso ongelma siitä, että me puhutaan tosi paljon asioista adjektiiveilla ja me puhutaan tosi paljon asioista semmoisella kvalitatiivisella tasolla, että että vetytalous tai että me tuodaan datakeskuksia tai että me tehdään vihreätä terästä, tai mikä se on, tuodaan e-saffia, kestävää lentopolttoainetta. Ja me aika vähän puhutaan niistä numeroilla ja yritetään katsoa sitä, että ihan oikeasti, että jos me otetaan se teknologinen ja tieteellinen tieto, mikä meillä tänään on näistä asioista, ja mitä me voidaan niin kuin suht varmasti sanoa niistä esimerkiksi 10 vuoden, tai tämä 15 vuotta on ihan hyvä, 2040 aikavälillä, niin sitten yhtäkkiä me huomataan, että ei meillä olekaan sitä kokonaiskuvaa. Ja lukekaapa, siis tämä on ihan kiinnostava, mediaa jos lukee. Mediasta lukee teknologiasta tai ilmastosta kertovia artikkeleita, niin se on häikäisevän vähän numeroita. Samoin meillä on erittäin huono ymmärrys siitä, onko 1 miljoona tonnia hiilidioksidia paljon vai vähän. Ei meillä ole samanlaista intuitiota siitä kuin rahasta. Mä niin kuin näin tämän isona ongelmana, eli meidän pitäisi päästä tämmöiseen niin kuin luonnontieteellisessä teknologisessa kysymyksessä, niin pitäisi päästä käyttämään sitä faktapohjaa, mikä meillä on olemassa. Mites Irene? Joo, kyllä mä jaan tämän tilannekuvan ja ehkä siinä helposti ajaudutaan semmoiseen asetelmaan, että kun ei ole sitä jaettua tilannekuvaa, mutta sitten taas toisaalta on voimakkaita ääniä siellä yhdellä laidalla ja toisella laidalla, niin sitten kun lähdetään etsimään sitä niin kuin pienintä yhteistä nimittäjää, niin se johtaa sitten helposti siihen, että no, ehkä me pysytään tässä nykyisessä järjestelmässä ja vähän sitä fiksaillaan, jolloin me ei tavallaan päästä niihin oikeisiin asioihin kiinni, että tavallaan mä näkisin, että niiden oikeiden asioiden nimeäminen, että onpa ne sitten niin kuin numeroita, mutta toki sitten taas, että mitä me mitataan, että onko ne hiilidioksidit on nyt se tärkeä asia vai PKT vai mikä se on, niin niiden löytäminen ehkä olisi aika tärkeä tehtävä. Joo, itse näen nimenomaan, että tuossa on toi monilaatuisuus, eli mitataan toisiinsa yhteen niin kuin sovittamattomia asioita samaan aikaan ja siitä ei päästä eroon.
eli mihinkään yhteen lukuun niitä ei voi puristaa, se osaltaan vaikeuttaa sitä, tarvitaan eri tietämystä, joka tulee eri aloilta ja näin edespäin. Sitten mä tunnistaisin tuossa sellaisen tekijän, että kun Johanna puhuu tästä alustuksessaan, että meillä jää piiloon paljon teknologiaa, mikä näyttäytyy meille jättää paljon asioita piiloon, niin nythän kuitenkin viime aikoina tämä vihreä siirtymä tai miksi ikinä näitä nyt haluaa kutsua, niin on nostanut sitä esiin. Eli tuulivoima on esimerkiksi ilmestynyt hyvin konkreettisesti eri paikkakunnille vaikkapa. Sitten puhutaan datakeskuksia, mitkä tulee nyt uusina bokseina suomalaiseen maisemaan ja sitten niissä yhteydessä puhutaan kaivoksista ja muista ja nekin on tietysti kuohuttavia asioita. Ne tulee niin kuin eri tavalla läsnä ainakin joillekin meistä ja sitten tämä tietysti yhtäältä mahdollistaa sen, että juuri näitä uusia investointeja on helppo kritisoida, kun ne näyttäytyy niin kuin uusina ja inhottavina tai hienoina, mutta anyways ne näyttäytyy, kun se vanha, mihin me synnyttiin, fossiilitalous ikään kuin on siellä piilossa ja siihen on totuttu ja näin edespäin. Mutta sitten ehkä siitä pitäisi aina muistaa sitten, että no siitä fossiilitaloudesta on joka tapauksessa päästävä eteenpäin. Se on niin tuhoisa, että me tarvitaan näitä uusia investointeja ja näin. No niin, vähän pitkä alustus, mutta kun mä mainitsin nämä datakeskukset ja niihin liittyvä sähkö ja kaivannaiset ja muut, niin mun mielestä se on oikeastaan ollut ihan hyvä väylä meidän julkisessa keskustelussa tähän priorisointikysymyksiin ja just siihen, että no mitä me oikeastaan halutaan ja ollaanko me yhteiskuntana, onko meillä jotain instituutioita, joiden myötä me voidaan sit pureskella sitä hyvin, että mitä me halutaan ja toivotaan. Haluatteko te tähän priorisointiin tarttua, taikka datakeskuksiin hieman yleisemmin? No mä voin aloittaa tähän. Mä en nyt tiedä, osaanko mä kytkeytyä nyt nimenomaan tähän datakeskusasiaan, mutta mikä sitten niinku liittyy siihen, että missä nämä tapahtuu. Esimerkiksi missä me tarvitaan sitä tuulivoimaa ja mihin meidän pitää rakentaa uusia siirtolinjoja sähkölle. Niin mehän ollaan nyt niin kuin paljon puhutaan siis käytännössä maaseudulla tapahtuvista muutoksista, jossa sitten tulee tämä kysymys, että siellä muuttuu maisemat ja siellä muuttuu tavallaan tämä niin kuin totuttu elinpiiri. Ja helposti sitten tullaan vastaan tämmöistä niin kuin nimbyilyä niin sanotusti. Ja sieltä nousee sitten se syytys, että nämä on kuitenkin välttämättömiä muutoksia ja että tätä me niin kuin tarvitaan tässä vihreässä siirtymässä. Mutta sitten se kysymys, mikä siinä ehkä jää käsittelemättä, on se, että kuka siitä hyötyy. Et tällä hetkellä, jos ajatellaan tätä energiasiirtymää, että miten se näyttäytyy vaikkapa sen kyläläisen näkökulmasta, jonka takapihalle ne tuulivoimalat nousee, niin jos hän ei satu olemaan maanomistaja, niin hyvällä tuurilla hänen kuntansa saa vielä vähän aikaa siitä kiinteistöveroja, mutta tällä hetkellä niin kuin siihen se hyöty sitten jää. Ja sama koskee myös näitä datakeskuksia, että minkä tyyppisiä niin kuin teknologioita me ollaan ylös ajamassa ja onko niistä niin kuin tavallaan, vastaako ne mitenkään näihin oikeudenmukaisuushaasteisiin, mitä meillä tällä hetkellä on, vai pönkittääkö ne periaatteessa olemassa olevia valtarakenteita, niin se on mun mielestä aika iso ratkaisematon kysymys. Ja toki sitten taas jos mennään sinne paikallistasolle, niin joku kunta, jolle tarjotaan datakeskusta, että jos se priorisointi sitten jää niin kuin sen kunnan päättäjien ja kaavoitusviranomaisten ja valtuustojen tehtäväksi, niin jos heidän niin kuin päätöksensä on se, että tuleeko meille datakeskus, eli investointi, vai eikö meille tule, niin silloin heidän vastauksensa on todennäköisesti, että no otetaan se, mitä saadaan. Eli tavallaan mitkä on niitä vaihtoehtoisia polkuja, mitä meillä ylipäätään on tarjottavissa. Et nyt kuitenkin
tämmöisessä skenaariossa se on niin kuin kuitenkin pienimmistä pahoista valitsemista, ja jos se tarjottu ei ole hyvä, mutta että se on parempi kuin ei mitään. Niin. Aivan. Joo, erittäin tärkeää. Niin siis yksi asia, mikä ehkä keskustelussa olisi aina hyvä huomata, on se, että transitiossa on voittajia ja häviäjiä. Kun isoja asioita muutetaan, niin joku voittaa, joku häviää. Ja jos tätä ajattelee niin kuin vaikka siltä kantilta, että jos sattuisin olemaan hiilikaivostyöntekijä, niin eihän tämä nyt kivalta tuntuisi. Eikö niin? Siellä jossain seudulla, jossa niin kuin elinkeinot romahtaa, joka muuttuu kurjalaksi. Mehän nähdään tätä jo siinä, että kun katsotaan keskustelua, niin kyllä mä väitän jopa, että poliittisen populismin nousun taustalla on osittain se, että me ei osata niin kuin tunnustaa ääneen sitä, että kaikki eivät ole voittajia aina. Eli siinä mielessä niin kuin näistä pitäisi ehkä puhua rehellisemmin. Sanotaan, että vaikka tuulivoima on minusta hirveän hyvä esimerkki. Mun on ihan helppo ymmärtää, että jos joku laittaa takapihalle tuulivoimalla ja mä en saa siitä sentin jeniä, niin olisihan se takapiha kivampi ilman sitä tuulivoimalla, eikö niin? Vaikka siis koko yhteiskunnan etu ilman muuta on se, että meillä on se tuulivoimalla eikä me pistetä fossiilisia. Mutta siinä vaan ne häviäjät, jotka on nykyisessä mallissa, niin ne hajautuu ja se ei ole niin selkeästi nähtävissä, kuka on häviäjä. Ja tämä on ainakin niin kuin yksi sellainen asia, joka näissä valinnoissa pitäisi myös ymmärtää. Me ei myöskään voida lukittautua siihen, että me teemme vain asioita, joissa ei ole häviäjiä. Koska jos me lukittaudutaan siihen ajatukseen, että me ei voida tehdä mitään, mikä heikentää jonkun suhteellista asentomaa tai muuta, niin sitten me ei tehdä yhtään mitään. Sitten me niin kuin upotaan tämän nykyisen laivan mukana tyylikkäästi. Ja tämä istutaan käsien päällä on ollut aika niin kuin vallitseva strategia tässä. Eli siinäkin mielessä niin kun, meillä pitää olla se rohkeus, mutta kyllä se edellyttää myös sitä rehellisyyttä, että näistä asioista pitää voida puhua. Mitä tulee niin kuin esimerkiksi datakeskuksiin, niin minusta se on ollut hieno keskustelu monella tavalla. Ja se on onneksi alkaa konvergoitua johonkin järkevään, koska on tämmöinen niin kuin uusi asia, jota me ei ymmärretä, ja joka ensin kuulostaa hienolta 100 miljardin investointi Suomeen, se on tosi hyvä juttu. Suomi tarvitsee kasvua ja Suomi tarvitsee investointeja, siinä ei ole mitään kysymystä, jos me meinataan meidän hyvinvointia ylläpitää. Ja sitten taas toiselta puolelta sanotaan niin, mutta kun, ja sitten se on TikTok, joka vakoilee meitä tyyppisesti. Ja silloin niin kuin, tämä keskustelu ei oikein niin kuin, tunnu järkevältä tässä kohtaa, mutta hiljalleen me päästään siihen keskusteluun, että hetkinen, että se datakeskus ei ole vain datakeskus, vaan se voi olla jotain, mikä tuottaa hyviä yhteiskunnallisia palveluita, se voi tuottaa kaukolämpöä tai se voi olla tuottamatta näitä. Se voi tuottaa tutkimusta ja tuotekehitystä ympärilleen tai se voi olla tuottamatta sitä. Ja sitten hetkinen, että Bitcoinin louhinta ja datakeskukset saattaa olla jopa vähän eri asioita. Ja jotta asiat eivät olisi riittävän kompleksisia muuten, niin sotken niitä lisää. Eli esimerkiksi Bitcoinin louhinta, joka niin kuin selvästi, no tämä on mun henkilökohtainen mielipide, mä en näe siinä yhteiskunnallista hyötyä rosvovaluutassa, mutta sitten jos me katsotaan esimerkiksi sähköjärjestelmän kannalta, niin Bitcoin sattuu olemaan sellainen, joka käyttää sähköä silloin, kun sähkö on halpaa, eli tukee uusiutuvan energian kannattavuutta. Se ei käytä sähköä lainkaan silloin, kun sähkö on kallista, äärimmäisen joustava kuorma ja itse asiassa tosi hyvä juttu. No niin, eli yhtäkkiä me huomataan, että se mitä me sanottiin vaan datakeskus, semmoinen laatikko siellä jossain pellolla, niin se voi olla meille tosi hyvä juttu. Se voi olla meille vaikeasti hahmotettava juttu, tai se voi olla jotain, mistä on ainoastaan niin kuin pitkällä aikavälillä meille haitallisempaa. Ja meidän pitäisi päästä näissä keskusteluissa enemmän puhumaan ihan oikeista asioista. Joo, erittäin tärkeitä, hyviä näkökulmia molemmat, ja itselleni tuo nimenomaan tarkoittaa sitä, että tuo on niin kuin lähellä sitä, mitä mä puhun suunnitteluna tai indikatiivisena suunnitteluna, eli katsotaan niitä vähän tarkemmin, ei vaan katsota abstraktisti vihreätä siirtymää tai uusiutuvaa energiaa tai jotain, vaan ne investoinnit on kaikki aika, tai potentiaaliset investoinnit kaikki aika spesifejä, ja niistä täytyy kaikista käydä omat keskustelunsa. Mä haluan, meillä tulee politiikkapaneeli vielä tässä jälkeen, on myös mediapaneeli, ja tavallaan me voidaan minusta lähettää jotain viestejä sinne seuraaviin paneeleihin tässä. Mä itse näen, että tämmöinen siis teollisuuspolitiikka noin laajasti ottaen, sehän tarkoittaa, se on niin kuin laaja asia, sen keinovalikoima on sit lopulta niin kuin rajaton, että mitä siinä tehdään, mutta sen ydinero tällaiseen sanotaan uusliberaaliin lähestymiseen on se, että siinä ollaan kiinnostuneita näistä
tiettyisyyksistä tai paikallisuuksista. Eli on nimenomaan erilaisia datakeskuksia ja näin edespäin, ja on erilaisia alueita, on erilaisia hyötyjiä, on erilaisia häviäjiä, ja niille kaikille voidaan tehdä jotain, jos me ollaan luovia meidän lähestymistavassa. Ja tämä on mun mielestä ihan niin kuin todella ratkaiseva asia, millä me voidaan parantaa sitä, että miten me tätä kestävyyssiirtymää viedään eteenpäin. Ja mun mielestä tämä vaatisi politiikalta niin kuin ihan uudenlaista rohkeutta, että lähdetään näitä asioita kohti ja lähdetään ratkoa niitä. Ei jättäydytä sellaisen niin kuin taakse, että no ei politiikan kuulu nyt sotkeutua, että annetaan markkinoiden ratkaista. Siinä on järkeä johonkin pisteeseen saakka, mutta noin asenteena me jäädään sitten jumiin, että me ei päästä ollenkaan miettimään yhdessä näitä erityisyyksiä. Haluatteko te tähän kohtaan sanoa omat viestinne politiikkaa tai jotenkin ottaa kantaa tähän? No, mulla on ainakin sanotaan, että kylmä ja kuuma yhtä aikaa ja tämähän on semmoinen tarkan pelin paikka siinä kohtaa, että me voidaan tietenkin niin kuin teollisuuspolitiikalla tarkoittaa semmoista, että me otetaan oikein vanha hyvä neuvostoliittolainen piatiletka, eli 5-vuotissuunnitelma käyttöön ja niin kuin lähdetään tekemään sillä tasolla asioita. Mä oon syvä markkinataloususkovainen ja mun uskonkappale perustuu siihen, että markkinataloushan on tosi kaunis. Se on niin kuin ihmisen jaloihin arvoihin, niin kuin ahneuteen, itsekkyyteen ja kateuteen perustuva laji. Eli me haetaan omaa etua. Ja itse asiassa, jos me katsotaan esimerkiksi ympäristöasioita, niin ainoa mekanismi tai maailman onnistunein mekanismi päästövähennyksissä on ollut EU-päästökauppa, joka on ihan täysin puhdas markkinamekanismi. Se on silti poliittinen valinta ollut, eli se ei ole syntynyt mistään siitä, että meillä on niin kuin täysin sääntelemätön markkinatalous, vaan se on ollut markkinamekanismi, joka on johtanut. Ja minusta se on niin kuin hyvä esimerkki asioista, joita pitäisi tapahtua, eli eksternaliteetteja, näitä ulkoishaittoja, mitä me tehdään, niin niitä pitää hinnoitella, jonka jälkeen markkinatalous on hyvä löytämään niitä niin kuin kohtuullisella aikavälillä, inkrementaalisella kehityksellä saavutettavissa olevia optimitilanteita. Eli miten me allokoidaan ne resurssit. Se, missä me tarvitaan politiikkaa, on just se niin kuin ison kuvan katsominen ja ymmärtäminen. Politiikka joka tapauksessa vaikuttaa, ja ne säännöt, mitä meillä on yhteiskunnassa, joka tapauksessa vaikuttaa siihen, mitä me tehdään. Me ei voida ihan niin kuin sanoa, että me oltaisiin täysin sääntelemättömässä tilanteessa nytkään. Päinvastoin me ollaan erittäin säännöllisessä tilanteessa. Silloin tietysti niin kuin aika kova vastuu politiikallakin katsoa sitä, että me ei rakenneta sellaisia sääntöjä, jotka on krapularyyppyjä esimerkiksi. Eli tavallaan niin kuin tukee jotakin nykyistä rakennetta, joka ei johda hyvään. Ja silloin meillä pitäisi olla näkemys siitä, että me ei ajeta itsemme umpikujaan. Meidän pitäisi ymmärtää, mitä ne umpikujat on tai mitä on ne mahdolliset tulevaisuudet, jossa me voitaisiin olla. Tuosta markkinataloudesta ja markkinasääntelystä, niin mä näen sen silleen, että markkinat hoitaa nykyisen sääntöpohjan puitteissa. Mutta se ongelma tulee siinä, että jos me halutaan radikaalisti muuttaa sitä sääntöpohjaa, sitä institutionaalista rakennetta, missä me operoidaan. Ja kyllä mun mielestä, jos me katsotaan näitä ihan fysikaalisen maailman trendejä, missä me ollaan vaikka luontokadon tai ilmastonmuutoksen suhteen, niin on aika ilmeistä, että meidän pitää radikaalisti muuttaa sitä institutionaalista sääntökehikkoa. Niin silloin ennen kuin me päästään taas siihen tilanteeseen, että markkinat hoitaa, niin kyllä me tarvitaan sitä suunnittelua ja sitä niin kuin väliintuloa siihen, että me voidaan sitten taas jättää se asia niin sanotusti markkinoida hoidettavaksi, että me voidaan rakentaa uudenlainen sääntöpohja. Ja tässä just se kysymys taas tullaan siihen, että no mikä se sitten on. Joo, mun mielestä tässä pointataan sitä kohdennetta tarkkuutta tuohonkin keskusteluun. Itse olen sitä mieltä, että Suomessa teollisuuspoliittinen keskustelu on ollut hyvin alkutekijöissään ja mun mielestä tässä oli niin kuin hyvää alustusta siihen, mutta ei ratkota sitä nyt tässä paneelissa. Mä vaan tuolla vilkutellaan meille miinussekunteja tai minulle siis, eli aika kysyä yleisöltä. Antakaa tulla kommentteja tai kysymyksiä meille kaikille tai jollekulle meistä. Joo. Siellä ainakin 1, 2 ja usein. Mä näin siinä heti ensimmäinen, voidaan ottaa siitä. Ja nyt, anteeksi puhujat, joudutte nyt valitettavasti vuorottelemaan. Älkää tapelko sentään, mutta saatte.
Joo, hei, Lasse Peltonen Itä-Suomen yliopistosta. Meillä tutkitaan näitä vihreän siirtymän konflikteja ja esimerkiksi maankäytön kysymyksiä. Siinäkin tämä suunnittelu itse asiassa tulee vastaan mielenkiintoisella tavalla, että nythän on alueiden käyttölaki on muun muassa nyt lausunnoilla, miten maankäyttöä suunnitellaan Suomessa jatkossa. Ja tämä on semmoinen kiinnostava kysymys. Tuossa oli just, en tiedä huomasitteko, mutta Lapin liiton suunnittelujohtaja otti loparit, koska työpöytä oli liian täynnä erilaisia maankäyttöhankkeita ja rahkeet ei tahdo riittää. Eli tavallaan tämmöinen tavallaan valtiollinen suunnitteluorganisaatioiden kapasiteetti on yksi sellainen asia, mihin ollaan törmätty. Kun tämän siirtymän hallinnassa on täsmälleen samaa mieltä, että me tarvitaan fiksuja ratkaisuja ja tavallaan sen suunnittelun myöskin sen avaamista. Tuo indikatiivinen suunnittelu oli mulle vieraampi käsite, mutta minusta tosi tärkeää siis pohtia myös, että mitä se suunnittelu, mitä se pitää sisällään. Tuulivoimassa me ollaan huomattu, että esimerkiksi Norjassa oli tämmöinen valtiollinen suunnittelualoite, että päätettiin suunnitella, että mihin tuulivoimaa tulee Norjassa. Siitä tuli valtava paikallinen protesti, tuulivoiman rakentaminen keskeytyi 5 vuodeksi eikä ole vieläkään oikein toipunut, eli tavallaan semmoinen top-down, niin kuin tämmöinen suunnitelmataloustyyppinen suunnittelu selvästi ei niin kuin edesauttanut siirtymään ainakaan Norjassa, ja toisaalta meillä on just tämmöinen tavallaan ehkä tämä Lapin liitto-esimerkki ei ole nyt täydellinen, mutta kuitenkin tavallaan niin kuin tämmöinen, että sitä niin kuin teknologia ja tuulivoima ja vihreä siirtymä niin kuin vyöryy jotenkin niin kuin, ja sitten sitä yritetään jotenkin suitsia eri instrumenteilla, että mitä ne välineet on, niin tosi ajankohtainen ja kiinnostava kysymys. Haluaako joku kommentoida vai mennäänkö? Saanko? Saa totta kai. Kantaa. Ehkä mä jotenkin näen tässä koko kysymyksessä sen, mikä niin kuin just, mitä nämäkin sun nostamat esimerkit indikoi, niin on se ajatus siitä, että no, onko tämä decoupling mahdollista, koska kun maankäyttöpaineet lisääntyy tämän vihreän siirtymän kautta, mikä tarkoittaa sitten, niin kuin, sillä on vaikutuksia luontoon, luontokatoon ja näin poispäin, niin et jos me kuitenkin sitten tätä vihreätä siirtymää tehdään niin kuin nykyisen järjestelmän puitteissa ja nykyinen järjestelmä ei ole onnistunut tässä irtikytkennässä, niin taas me ollaan tässä niin kuin perusongelmatiikassa ja problematiikassa, että ei mulla siihen vastausta ole, mutta tämän irtikytkennän mä haluan tässä nostaa. Joo, mä ehkä tuon vähän optimistisemman näkemyksen tähän irtikytkentään. Suomi on aika hyvä esimerkki, että jos me katsotaan meidän, talouskasvu ei ole ollut hyvä termi, mutta katsotaan meidän kansantuotetta ja meidän päästöjä, niin kyllähän niin kuin näkee, että aika paljon pystytään tekemään. Ja sitten tietysti meillä tulee niin kuin luontokatokysymykset ja muut, ja niissä meidän pitäisi päästä kvantitatiivisempaan suuntaan, jotta me voitaisiin mittaroida niitä ja ymmärtää, että minkälaiset aktiviteetit siellä on hyviä ja pahoja. Et maankäytöstä ehkä voi sanoa sen, että jos meillä on tämmöinen tuotantokäytössä oleva metsä ja sitä pintaa menee tuulivoimalan alla, niin sillä voi olla aika erilainen vaikutus kuin se, että jos se tuulivoimala rakennettaisiin vanhaan metsään. Eli näissäkin pitäisi päästä niin kuin siihen, että case by case ja oikeilla numeroilla. Mutta mun pitää sanoa tähän suunnitteluun, että meillähän on niin kuin suunnittelun ja tähän yhteiskunnalliseen kontrolliin, mikä maankäyttöön liittyy, niin siihen liittyy luvitus aika olennaisena asiana. Asia, joka on niin kuin hyvä ymmärtää, on se, että itse asiassa meillä on tämä siirtymä tarvitsee paljon luvitusta, ja jotta se on laadukasta ja niin kuin tällä lailla yhteistä etua ajavaa, niin siihen pitää keskittyä, ja sen lisäksi sen pitäisi olla vielä kohtuullisen nopeata, koska tällä hetkellä tilanne on se, esimerkkinä me tarvitaan lisää sähkönsiirtolinjoja, mutta mikä on sähkönsiirtolinjan rakennusaika tällä hetkellä, niin se on aika yllättävää, mutta sähköjohdon vetäminen kestää 8 vuotta. Ja miksi sähköjohdon vetäminen kestää 8 vuotta on se, että 6 vuotta kestää ennen kuin on laput rivissä, että sen saa tehdä sinne. Ja mä en ole sanomassa, että pitäisi olla prosessi, jossa ei ole näitä askeleita, mitä on, tai että siellä pitäisi vaan todeta jotenkin diktatuurisesti, että tuosta vedetään ja olkaa hiljaa. Eli kyllähän oikeusvaltiossa pitää olla se oikeusturva kaikilla toimijoilla, mutta kun tällä hetkellä tilanne on se, että ne paperit myös vaan odottelee sitä, että se kiireinen virkamies kerkeisi tehdä sille jotain, niin se voi tulla meille yhteiskunnallisesti itse asiassa aika kalliiksi. Joo. Kiitos. Sori Paavo, mä
ajattelen yleisön parasta tässä ja haluaisin vielä muutaman kysymyksen, että jos napakat kysymykset ehditään 2 vielä ottaa. Kuka oli seuraavana sieltä? Joo, mulla olisi kommentti. Mä oon Laila Hossi ja mä oon 30 vuotta ollut töissä ympäristöministeriössä. Ja mun mielestä oli surullista kuunnella tätä keskustelua, koska 30 vuodessa keskustelu ei ole edennyt yhtään minnekään. Samaa vanhaa humpuukia puhutaan. Silloin meillä oli kerran ankara keskustelu ympäristösuojeluosastolla niiden strategian laatimisesta. Ja henkilökunta oli sitä mieltä, että ilman muuta näissä asioissa pitää olla väestökysymys mukana. Sehän on aivan oleellinen osa koko tätä hommaa. Osastopäällikkö oli sitä mieltä, että me voi mennä maailmalle kondomit taskussa, me emme saa puhua tämmöisestä asiasta. Se on muut, jotka puhuu, mutta ei sanonut kuka puhuu siitä. Ja silloin jo... Tekesin miehet sanoivat, että jo 1970-luvulla nähtiin, minnekä liiallinen väestönkasvu johtaa maailmassa. Mutta sitten vaan sanoit, että joo, sodat hoitaa sen, että kyllä se hoituu, siihen ei puututa. Ihan sama jama, että ei sitä oleellista asiaa panna yhteen, mikä on väestökysymys ja tämä teknologinen kehitys. Meidän kansliapäällikkö Tarasti sanoi aikoinaan jo, että jos meidän väestö Suomessa olisi sama kuin 100 vuotta sitten, ei meillä olisi mitään ympäristöongelmaa. Mutta ei tästä saa puhua, Eli mun mielestä voitaisiin vähitellen nyt siirtyä nykyaikaan ja ottaa niin kuin kaikki ne oleelliset asiat tässä mukaan. Mä oon ollut esimerkiksi Laosissa tietyistä syistä. Ja Laosi tuo 40% ruuastaan lahjoituksina muista maista. Niillä ei ole omaa ruoantuotanto. Ehdottomasti perhesuunnittelu on kielletty. Laosin johto sanoi, ei missään nimessä saa puhua, koska heitä on vähemmän kuin taimaalaisia. Heidän pitää kasvaa niin suureksi, että he voittaa sodassa taimaalaiset. Ja tämä on se linja, mikä tuolla maailmalla on, ja ei tästä puhuta mitään täällä. Minusta se on aika surullista keskeinen asia, niin hävitetään tuonne noin. Joo, kiitos kommentista. Haluatko joku nopeasti vastata tähän? En itse ainakaan. Okei, se oli tyhjentävä. Ehditään 1 kysymys kautta kommentti täällä olisi, jos mikkiä saadaan tänne. Joo, Eeva Berginur Aalto-yliopistosta, hei. Yksi sana, mikä ei tällä tullut esiin mun muistaakseni, oli globalisaatio. Ja mä mietin, kun kysymys oli, että voidaanko teknologista tulevaisuutta suunnitella, niin mulle tuli heti mieleen tämä Yrjö Hailan mainostama kirja Materiasta. Että voidaanko me ylipäätään sellaisessa aikakaudessa, jossa me ollaan kaikki jumituttu Appleihin ja Microsofteihin ja todella herkkiin kansainvälisiin sekä materiaan että käytänteisiin, niin voidaanko tätä keskustelua käydä ikään kuin globalisaatio olisi jo historiaa, niin kuin jotkut toivoivat, että se olisi? Tai mä mietin mittakaavaa. Ja nopeat kommentit voidaan ottaa teiltä. Helppo kysymys, ei. Eli totta kai me ollaan osa kansainvälistä taloutta, me ollaan osa kansainvälisiä verkostoja ja meidän pitää myös huomioida, ja mun mielestä meillä on vähän niin kuin moraalinen vastuukin, että silloin kun me mietitään, että mitä me halutaan olla tulevaisuudessa, meidän pitää huomioida, että me ei vaan siivota roskia maton alle, vaan ihan oikeasti ollaan siellä ratkaisevalla puolella ratkaisemassa niitä ongelmia. Mun mielestä Suomi on itse asiassa tässä kohtaa aika hyvässä positiossa kuitenkin niin kuin verrattuna moneen muuhun maahan, mutta pidetään siitä kiinni. Niin, siis ilman muuta ei voida ajatella irrallaan globalisaatiosta tai ylipäänsä kansainvälisestä kehityksestä. Nämähän on voimakkaasti muuttunut nämä globaalit valtasuhteet myöskin, ja mitä tulee nimenomaan näihin teknologiakehitykseen, se on aikamoinen pelikenttä. Ja mä olisin oikeastaan halunnut puhua jostain sen kaltaista asiasta täällä kuin kansallinen semmoinen suvereniteetti tai eräänlainen luovuus, että ajatellaanko me vielä, että mitä Suomi voisi tehdä tai mitä me nyt oikeastaan halutaan tehdä ja mitä täältä nousee ja niin edespäin, mutta sekin on hyvin
värittynyt kysymys suhteessa tähän globalisaatioon, mutta mä itse ajattelen, että siinä suunnittelussa voisi olla jotain mahdollisuuksia siihenkin, että jos me tuodaan enemmän toimijoita yhteen, niin meillä voisi hahmottua semmoinen, että mitäs me nyt lähdetään tekemään semmoisessa niin kuin luovassa ja myöskin innostuneessa mielessä. Kiitos hei tosi paljon. Valitettavasti meidän pitää nyt siirtyä seuraavaan teemaan, mutta annetaanko isot aplodit meidän puhujille? Kiitos. Kiitos oikein paljon Ville, Irene ja Paavo.